Kiitos Tarmo, kun saan haastatella sua pari minuuttia palvelusta, Business Peace Index-palvelusta. Mutta Kyllä. aloitetaan lyhyesti, et kerro kuka olet ja mitä teet. Moi, mä oon Tarmo Herlevi, toimin Boost Finlandissa perustajana ja vastaan Boostin kasvusta ja markkinoinnista ja sitä verkostosta, mikä me ollaan luotu. Mä toimin tässä verkostojen rakentajana, mä oon sarjayrittäjä, 31 vuotta yrittäjyyttä ja yli 10 firmaa perustanut ja 8 exittiä tehnyt. Ja ensimmäistä kertaa elämässäni teen tämmöisen Business Peace Indexin, tai olemme saaneet tehtyä sen. Kyllä, prosessi on nyt käyty loppuun, mutta hypätään ensiksi tilanteeseen ennen BPItä. Eli ennen kuin aloitit BPI, niin mikä oli tilanne tai kysymys, mihin halusit vastauksen? No BPI oli mulle ihan uusi. Se oli vaan oikeastaan niin kuin vähän jopa yllättävänkin uusi. En mä ollut oikeastaan edes ajatellut, että semmoisia on olemassakaan. Ja mä opin tuntemaan Tilman sinut tuossa vajaa vuosi sitten ja totesin, että tämähän voisi olla Boostille hyvä kohta tutkia, että miten tämä hyödyttää yhteiskuntaa, tämä meidän yrityksen olemassaolo. Ja mua kiinnosti siinä tämä mittaristo, minkä olette luoneet. Kyllä. Mikä sitten BPIssä tai siinä prosessissa oli sinulle hyödyllisintä tai yllättävintä? No oikeastaan se, että se nojautuu aika pitkälle siihen yrityksen visioon, yrityksen missioon, miksi se on olemassa, visioon, minkä se on menossa, ja sitten siihen arvoihin, että miten se toteutuu käytännössä ne arvot. Kun Boosti on, se valmentaa, se verkostoi ihmisiä, se palkitsee yrittäjiä, niin että miten tämä käytännössä näkyy, minkälaista yhteiskunnallista vaikuttavuutta tällä toiminnalla on. Se oli mulle semmoinen niin kuin iloinen yllätys, että tätä pystytään niin kuin mittaamaan. Kyllä. Tämän takia haluttiin lähteä kokeilemaan sitä BPItä. Ehdottomasti. No mikä siinä sitten oli semmoista, mitä konkreettisesti BPI selkeytti, muutti tai vahvisti ajattelussasi tai johtamisessa? Meillä oli se hyvä tilanne, että me oltiin yrityksessä tilanteessa, missä me oltiin 4 vuotta toimittu, ja 5. vuoteen, kun lähdettiin tähän vuoteen 2026, niin haluttiin vähän katsoa taaksepäin, missä ollaan, mihin ollaan menossa. Ja tämä sopi hyvään saumaan, kun me omistajien kesken pohdittiin Boostin sitä eteenpäin menoa. Iso asia oli se, että me halutaan luoda moraalinen kompassi tähän meidän toimintaan, me halutaan ne meidän arvot oikeasti jalkauttaa sinne jäsenistöön, halutaan luoda enemmän yhdessä hyvää, olla enemmän yhdessä, ja tämä selkeytti sitä johtamisen polkua, jota me halutaan tänä vuonna lähteä tekemään vahvemmin meillä Boostissa, meidän jäsenistön ja itsemme hyväksi. Ja selkeytti Boostin roolia yhteiskunnassa. Kyllä, selkeytti roolia ja vähän toi jopa semmoista niin kuin himoa niin kuin vielä vähän paremmin, vielä vähän laadukkaammin tehdä sitä, mitä Boost tekee, eli verkostoi kasvuyrittäjä toinen toisiinsa. Et siinä oli semmoista, niin kuin, se tuo niin kuin struktuuria ja ohjattavuutta tähän meidän toimintaan vahvasti. Se oli hyvin juttu. Ja eikö niin, että kuitenkin kysymys on nimenomaan taloudellisesti kannattavasta toiminnasta, eikä hyvän tekeväisyydestä? Kyllähän tietysti Boost on rakennettu, että se jäsenistö menestyy, mutta totta kai meillekin sitä aina jotakin jää meille yrityksen omistajille. Kyllä just näin. Joo. Viimeinen kysymys. Kenelle sinä suosittelisit BPItä, eli Business Peace Index-palvelua, ja miksi? Periaatteessa jokainen kasvuyrittäjän kannattaisi jossakin vaiheessa pysähtyä miettimään niitä ydinarvojaan, ydintavoitettaan, visiotaan, missiotaan, miksi ollaan olemassa, mitä tehdään. Mittauttaa, että mitä yhteiskunnallista vaikuttavuutta tässä yrityksessä on. Oli se sitten 1 miljoona vaihtava tai 10 tai 100 miljoonaa vaihtava, mutta että johtoryhmässä ja omistajien kesken aidosti pohdittaisiin sitä omaa yhteiskunnallista merkitystä. Et tänä päivänä niin kun yritysten tarinat, yritysten merkitys myy enemmän kuin yrityksen tuotteet tai palvelut. Ja mä oon vaan jopa yllättynyt, miksi aikaisemmin tämmöisiä vastaavan tyyppisiä systeemejä ei ole ollut tarjolla, tai ainakaan minä en ole törmännyt tällaisia. Mä kumminkin tapaan vuosittain tuhansia ja tuhansia eri yrittäjiä, ja tämä oli mulle ihan uusi. Että kyllä tämä on kaikkien sellaisten yritysten työkalu, jotka haluaa sitä omaa jalanjälkeään tähän yhteiskunnan, joku puhuu hiilijalanjäljestä, joku puhuu niin kuin vihreästä jalanjäljestä, mutta puhutaan kädenjäljestä. Vähän niin kuin semmoinen, että mikä se yrityksen aito arvo yhteiskunnalle on senkin jälkeen, kun itse ei ole sitä enää johtamassa. Tämän tyyppisen asian mä niin kuin ehdottomasti vilpittömästi suosittelen Tilmanin tekemistä ja Business Peace Indexin teettämistä oikeastaan kellä tahansa kasvuyhtiöllä.
Kiitoksia. Tarmo, tuhannet kiitokset. Ja eikö niin, että me Boostin kanssa vuoden päästä toistetaan prosessia? Näin oli tarkoitus. Katsotaan vuoden päästä homma uudestaan. Kiitos paljon. Kiitos.